Mitä? 50 000 tilaajaa? Mut siis oikeesti, tää screenshotti on feikki. Mä oikeesti myöhästyin. 6 tilaajaa. Tuijotin yöllä 1 aikoihin silmät pyöreänä live subscriber feediä, ja se 1 minuutti mitä mä en sit kattonut, niin päätti tulla 7 tilaajaa lisää. Ja mä missasin 50K:n. Mä kysyin vuoden alussa meidän 5-vuotissynttärivideossa, oisko 50K mahdollista vuoden 2018 aikana. Nyt on mennyt vasta puolet tästä vuodesta, ja se 50K on jo täynnä. Ei meidän kanavais oo niin hyvä. En mä kyllä oikeesti ymmärrä, minkä takia meidän kanava kasvaa näin nopeasti. Mut siis oikeesti todella suuri kiitos teille kaikille. Te katsoja! Kerro jo, mikä spessu tulee? No okei, sen nimessä on Viitonen. Sitä on pyydetty jo todella kauan. Ruja A5! Tänään kello 12 kanavalle pamahtaa kysymykset tänne Vili. Ja se kirjaimellisesti pamahtaa, koska mä aion editoida siihen alkuun räjähdyksen. Ja sen videon kommentoista me siis valitaan ne kysymykset. Ja se video pysyy tällä kanavalla vaan 24 tuntia, jonka jälkeen se sitten piilotetaan ja sitten ei enää hyväksytä uusia kysymyksiä. Joten kotta go fast! Ja tää Q5 tulee olemaan tämän kanavan 1000 video. Mitä hemmettiä? Joo, mä oon käyttänyt ihan liikaa editointiaikaa tähän kanavaan. Tämmösen jättikokoisen Q&A-videon valmistukseen menee ainakin se pari viikkoa, eli siinä välissä ei sitten muita videoita tulekaan. Mä tuun niin kuolemaan kommenttia ja editoinnin määrää. Mut siis ei tässä mitään muuta. Kiitos ja kumarrus kaikille tilaajille ja moro! Mä tuun niin kuolemaan kommenttia ja näyttökertojen Näyttökertojen määrään! Mitä? Sä kuolet näyttökertojen määrään! Niin kuolen.